Kova, joka tulee soittamaan muista kuuluisia Gregorista Rantajärven koraalia. Yleensä kaikki passakalit ovat demoissa. Passakalia tarkoittaa semmoista sävellystä, jossa on yleensä neljän tahdin mittainen melodia. Jos me muistamme vaikka Bachin kuuluisen yleensä passakalissa tämä on aina, niitä on Kuperängillä, niitä on Corellilla ympäri ämpäri. Ja passakalia on semmoinen sävellys, missä tämä yleensä on bassussa, se soi sitä kaiken aikaa, mutta se saattaa mennä myös muihin ääniin. Mutta tämä neljän tahdin, tai jos halutaan kahdeksan tahdin, mutta se on kumminkin kahdelle alueen, niin se soi sitä kaiken aikaa. Semmoinen passakalia, ja sen päälle tai sen ympärille säveltäjä kirjoittaa. Ja nyt korvat auki, katsotaan, meillä on loistava Turut ja loistava Urkuri, Olli Pyylämpi ja Max Regeri, Oulun tuomiokirkon pääodot. Ja teille, jotka katsotte mainostelevisiota tai muuta tämmöistä hengen ylennystä, niin ilmoitan vaan, että tämä on muuten suoraan lähetystä Radio Ylen ykkösessä Oulun tuomiokirkosta, joka edelleen on täpö täynnä. Mutta Pyylämmen Olli ja Regerin maksi introduksi on ja passakalja D-hollissa. Nyt pitäkää penkistä kiinni ne, jotka pahtuvat istumaan penkissä. Zoon, der vom Tod ist erstanden schon. Halleluja, Halleluja. Mit großer Pracht und Herrlichkeit, des danken wir in Ewigkeit. Halle, Halleluja. Kysymyksessä on siis alkukirkon pääsiäinen, joka on säilynyt kyllä ortodoksisella puolella erittäin hyvin. Nythän tässä on siis, että nyt tänään, siis ensimmäisenä pääsiäispäivänä, Kristuksen ylösnousemuksen päivänä, voiton juhlaa, triumfi, ja mä en muista, Rooman keisareiden triumfi, eikö niin, Forum Romanum. Tänään voiton paraatia viettää Jumalan poika, joka on noussut kuolleista. Halleluja, halleluja. Mitä ylenpalttisimmalla prahtilla, eli siis kaikenlaisella ylenpalttisuudella ja herruudella, hän on noussut, ja häntä me kiitämme ja ylistämme ikuisista, iankaikkisista, iankaikkiseen. Tässä on, niin kuin me sanoisimme, me ortodoksit, tässä on siis, Kristus on pantokraator, siis aivan niin kuin USA on nykyään ruokakunnassa. Ja tämä on siis, niin kuin, tämä on todella alkukirkon pääsiäinen, tämä on erittäin vanhaa musiikkia, ja se on tullut sitten Saksaan ja Saksan kautta Suomeen aikaa voittain. Mutta tätä meillä ei taida olla, mutta kuunnellaanpa mitä Johann Sebastian Bach, kuitenkaan ollaan vaikka siellä Itämeren, Välimeren itäpohjukassa on pääsiäinen ja Kristus on noussut kuolleista ja on ihan täysin kesä. Tapa mennä on.
Jos rupeaisimme sitä porukalla perikaamaan, niin se on niin täyttä ja niin tiheä, että siihen normaalin pianosoittajan ymmärrys riitä. Tämä oli korkeamman seuraava.